Riisu vaatteet. Nyt heti. Munavilat on ollut ihan hirveätä paskaa jo pidemmän aikaa. Mä oon kyllästynyt sun vihaamisen. Ja Annaan ja vähän kaikkeen muuhunkin. Monika. Hienoa, että kaikki pääs. Mä joudun hautaamaan mun lapsen. Mitä se auttaa, vaikka koko maailma olisi ollut paikalla? Sä oot nimenomaan täällä sen takia, että sun täytyy tehdä rauha sun menneisyyden kanssa.